nestet täytyy vähän laittaa. Mistä yksilö on lähdössä? Salo. Mihin tarkoitukseen? Eikö se vai? Ei. Varmaan ihan kunnostetaan ja katsotaan, jos laitetaan jotkut nostalgiamatkat menemään. Kyllä ihan tarkoitus olisi, että ei se mihinkään niin kuin seisomaan jää. Kunnostetaan ainakin. Veljekset Salmela sai alkunsa 1923 Jens Salmelan ostettua ensimmäisen linja-autonsa. Seuraavana kesänä aloitettiin liikennöinti Simon ja Ranuan välillä. Talvella on ajettu jopa hevosella sitä Ranuan väliä, kun tiet on ollut huonoja. Ja siinä on matkustajia olleet kuljetettu postia ja Ranualta tänne päin maitotonkkia ja siitä se on lähtenyt pyörimään. Sitten muistan, kun oli Ranuan linjaakin ajoi setäni Ossi Salmela ja Leevi Salmela vuoroviikon. Ja ne teki toisen viikon sitten maataloustöitä. Autohomma on epävarmaa hommaa, pitää olla pottuja, pellosa ja viljaa kasvaa. Että siinä se on tuki ja turva ja kyllä se tänäpänäkin sai sen huomata. Jens Salmelan jälkeen yhtiön johto siirtyi hänen pojalleen Olavi Salmelalle. Vuonna 1978 toimitusjohtajana aloitti kolmannen polven veljeksistä nuorin Esa Salmela. Kyllä meillä oli aika hyvällä pohjalla silloin, kun me tultiin tähän. No, voi sanoa, että se oli siitä 84-85 alusta, kun tulin, niin se oli 20 vuotta. Se oli todella mukavaa. Mukava tehdä töitä ja työ oli mielenkiintoista ja tehtiin laskettelureissuja esimerkiksi. Parhaana syksynä meillä lähti Kemi-Tornion alueelta niin 17 täyttä bussillista lähti kauden avaukseen Suomulle yhtenä lauantaina. Veteraanit on saanut eurolla kulkijamatkat. Se on ollut monet vuodet, kun meillähän meni Sovassakin monta autoa jäi sottaa ja sieltä se varmaan se suosio tullut ja sitten kyllä minäkin kun ajoin autoja, niin kyllä siinä aina kuulin monenlaisia elämäntarinoita, niin kyllä mä ruukasin kuunnella ja kun oli sopiva hetki, niin juttelin toisinpäin, että kyllä moni yksinäinen ihminen saattoi kovan elämäntarinankin kertoa. Niin kuin aina yrityksessä silloin, kun ollaan ylöspäin menossa vauhti päällä, niin se on positiivinen henki on jo kaikessa päällä ja sillä lailla oli tosi mielenkiintoista aikaa. Vuonna 1984 veljekset Salmela osti itseään isomman yrityksen, P. Nurmisen, ja sai käyttöönsä 28 uutta autoa. Ne oli 2 täysin erityyppistä taloa. Nurmisen Pentin kalusto se oli Lapinläänin paras. Se oli aina puhdas. Ei niin rapaa keliä ollut, etteikö ne autot ollut aina puhtaana. Kun Salmela oli taas, sillä oli semmoinen maine, että ei ollut niin tarkkaa siistien päälle eikä muutenkaan. Että se oli vähän semmoinen, Nurmisen henkilökunta ei pitänyt niin kuin Salmelaa ollenkaan. Ne katteli vähän niin kuin nokkavartta pitkin alaspäin Salmelan porukkaa. 11 vuotta ajettiin samoilla, mikä sitten osa tietysti jäi pois käytöstä siinä matkan varrella, mutta että samaa kalustoa, että tutuiksi ja niiden kanssa tuli joka vehkeen kanssa. Etelästä tuli tämmöisiä linja-autohistoriallisen seuran jäseniä, jotka tuli tänne. Saa ajaa vielä 75 kasikutteilla, saa ajaa linjat, aivan mahtavat. Ja täällä on niin rauhallista ja niin Helsingin liikenteen jälkeen. Minä sanon, että ei se pojat sillä lailla ole, että kyllä me tehdään ihan oikeasti töitä täällä. Ja kyllä he myönsivätkin sen, että kyllä linja-auton kuljettajan työ
täällä on paljon vaativampaa, mitä se on jossain Helsingissä paikkuria ajaa. Salmelan retrohenkiset bussit ovat kuuluisia harrastajien keskuudessa. Yrityksen kehitykselle ne sen sijaan ovat olleet enemmän esteenä. Perinteisiin toimintatapoihin vuosikymmenet luottanut yritys joutui kovien aikojen eteen. Minä ja veljekset sitten Veijo Salmela ja Ahti Salmela sanottiin Esalle, että meidän kannattaisi ostaa joka vuosi 1 tai 2 autoa ja panna vanhemmasta päästä pois sen takia, että meillä se kalusto uusiutus pikkuhiljaa, että siinä ei tuot se kerralla sitten tulee kun vanhenee käsiin kaikki, niin se on sitten aivan ylivoimainen tehtävä lähteä kerralla uusimaan kaikkea. Kunhan vaan kuljettajat teki vikalappuja, niin kyllähän korjaamopuoli ne autot ajokuntoisena piti. Ja korjattiinhan joitakin autoja ihan 10 000 euroilla, vaikka ei se välttämättä asiakkaan silmissä auto muuttunut miksikään. Sen takia, että meillä huolto toimi niin hyvin, niin kun autot ei jäänyt välille ja ne toimi, niin toimitusjohtaja teki semmoisen linjaratkaisu, että näillä ajetaan, kun ne toimii. Mitäpä sitä uhraa. Hän ei ajatellut ollenkaan sitä imagoa, mikä on sitten, millä lailla ne näyttäytyy. Autothan sinänsä oli kunnossa ja toimi hyvin ja niillä pääsi pisteestä A pisteeseen B. Joskus tuossa 2000-luvun alkupuolella niin sitten rupesi tulla määräyksiä, että enää ei saanut pesettää autoja. Siivojat pantiin pois ja ruvettiin kaikessa säästämään. Kyllähän se käännekohta on tuo, kun henkilöautoja on tullut paljon. Ja sitten tietenkin kilpailu on kova. Ennen oli aika lailla sääntö, että piti olla puoli tuntia tunti vuoron välissä ennen kuin kilpailija voi tulla ajaa, niin ei sillä ole nykyisin mitään väliä. Tässä on tullut Kemi-Tornion välillekin tuli yrittäjä lähes samaan aikaan jo 10 vuoroa ja Oulun väliin tullut 5, niin silloin on tili tullut pienemmäksi. Koko systeemi, joukkoliikennesysteemi on myllätty niin ylös-alasin kuin vain voi. Rahastusjärjestelmät, lippujärjestelmät, liikennelupajärjestelmät, kaikki on mennyt aivan mullin mallin. Koulukyytit on hinnoiteltu erittäin tiukaksi. Mä en vitti hintoja sanoa, niin jokainen voi ymmärtää, että mitä siinä voittoa jää. Että kun se on kunnan etu varmaan, kun joku ajaa halvalla koululaisia. Moottoritien tuleminen tähän Kemi-Tornio välille, niin sehän oli joukkoliikenteen kannalta, niin se oli vaikea asia. Tuli kimppakyytejä, koska moottoritie, ne sai puhaltaa 100-230 tuon väliin ja se aamulla se 15 minuuttiakin työmatkassa, niin se on pitkä aika. Toimitusjohtaja teki sen päätöksen, että moottoritielle, niin sinne kokeiltiin muutamia vuoroja ja päätettiin pysyä tuolla vanhalla tiellä. Netmatkojen omistaja Matti Lehdon kanssa tässä muutama viikko sitten istuttiin kahvilla ja poristiin asioista, niin Matti sanoi suoraan, että ei netmatkoja olisi olemassakaan, jos Salmela olisi suostunut järjestämään moottoritieliikenteet. Esalla oli omat näkemyksensä, joista hän ei halunnut luopua. Ei sitten millään. Se riitti, miten talous on tehty nyt ja ennen 50 vuotta, niin ei siihen tarvitse koskea, että näillä mennään. Niin kauan kuin vetään samaa köyttä samaan suuntaan, niin mennään eteenpäin. Mutta sitten jos joku vetää toiseen suuntaan, niin se kehitys kyllä pysähtyy sitten ihan. Ja se oli aika surullista seurattavaa sitten. Riidat ja kiusanteko kiristivät työilmapiiriä entisestään. Työterveydenhuollon palveluksia käytettiin väärin ja ajoneuvojen vioista valitettiin suoraan poliisille. Yhtiön sisäiset ristiriidat etenivät toisinaan käräjille saakka. Tämmöistä kiusantekoa oli sitten aivan, sitä oli niin loputtomia sitten, että siinä muutama otti niin elämän tehtäväkseen sen.
loppujen lopuksi toimitusjohtaja sai tarpeekseen niin, että hän purki sitten työsuojeluvaltuutetun työsopimuksen ja sehän oli kaikissa lehdissä oli sitten kissan kokoiset otsakkeet, että Salmela se käräjillä oli ja käräjäoikeudessa Salmela hävisi sen jutun ja joutui maksamaan sitten yli 100 000 korvaukset siitä. Mutta siitä ei puhuttu yhtään mitään sitten enää, kun se meni hoviin se asia, niin se käännähtikin kokonaan toisinpäin. Hovioikeus totesi, että se oli aiheellinen työsopimuksen purku. Kyllähän se oli ihan hyvä työpaikka, jos ei lasketa ihan näitä viimeisiä. Viimeiset vuosi 2 alkoi tulla palkanmaksussa ongelmia. Niin minä silloin katsoin, että ei minkäänlaista valoa ei tunnelin päässä enää näy, että se on silloin sovempi kun oli kuitenkin oli mahdollisuus eläkkeelle jäädä, niin minä totesin, että se on parempi tässä vaiheessa sitten. Ja kaikkihan eli siinä epätietoisuuden vallassa sitten vähintäänkin viime kesästä lähtien. Että jatkuuko miten pitkään? Suru tuli puseroon kyllä siinä, että se on kuitenkin, yhtiö oli minullakin työnantajana, niin tosiaan pikkusta vaille 30 vuotta, niin se on niin kuin toinen koti. Tavallaan suurikin helpotus, että se sekamelska jää taakse, mutta sitten tietysti huoli työpaikasta, että työpaikka menee. Kyllähän se surulliselta tuntuu, että ei ole, olisiko 3 vuotta sitten meni tämä Oulun linjakin, jota itse olen ollut rahastajana ja ajanutkin monta vuotta tässä päivällä, niin meni Ouluun, niin siihen tuli halpayhtiö ajaa sitä, niin siellä ihmiset otti autoja ja se halpayhtiö pysähtyi, niin ihmiset sanoivat, että ei, että menee Salmelan autoon, kun he on tottunut siihen mennä. Niin, että kyllähän se ikävältä tuntuu, mutta aikansa kutakin. Jos ei nyt vanhin, niin ainakin yksi vanhimmista saman perheen hallussa olevista perheyrityksistä vielä meni tämmöiseen kuntoon. Vähän semmoinen joutavan päiväisistä syistä sitten. Konkurssin jälkeen huutokaupatut bussit matkaavat uusien omistajien mukana ympäri Suomea. No meidän on tarkoitus, meillä on tosiaan tässä muutama hengen porukka, joka tämä osti ja hankki, ja meidän on tarkoitus ihan pitää liikenne käytössä, eli kunnossa, ajokunnossa ja linja-autona muuttamattomana, että ei muuteta mihinkään niin kuin matkailukäyttöön tai tällaiseen, että ihan linja-autona pysyy. No tälle tuli sitten kaiken kaikkiaan aika kireessä huudossa niin hintaa kaiken kaikkiaan 5 000 €, että tämä meni aika korkeaksi tämä hinta. Tämä oli yksi viimeisimpiä näitä, mikä nyt oli tässä Salmelan ihan loppuun asti ajossa ja tämmöistä tosiaan harvinaiseksi jo käydyttä Kutterin 8 mallia ja ihan siinä mielessä vaan ajateltiin, että tämä oli tämmöinen aika hyvä kohde. Hän on kytkin tollanen, on parempikin päiviä varmaan nähnyt. Tää on kyllä vähän, huomaa, että ei osaa ajaa tämmöisellä autolainen. Tällaisissa vanhoissa autoissa tietysti on se, että näähän ei oikein ehkä välttämättä, näillä on vähän vaikea arvioida sitä hintaa, että toisaalta romuarvo on joku, mutta sitten taas toisaalta linja-autoharrastajille ja tämmöisille ihmisille tällä on sitten taas toisenlainen arvo, nostalgia-arvo.